Suomeen tuli Raatteen tietä kutsumaton sakki. Ilman viisumia päässään outo piippalakki. Pakkasessa umpihankeen loppui ponnistukset. Kotiin oli unohtunut lapaset ja sukset. Ouluun oli suunniteltu suuret tulojuhlat, mut ensin pitää poistaa nuo suomalaiset juhlat. Sitten päästään juhlimahan vallattua maata. Tähtiorkesteri soittaa Dobrastolin snaada. Raatteen raja sekä puomi, siihen oli kirjoitettu, tässä alkaa Suomi. Hoitamaton talvitie ja ympärillä mettää, tämä maa me vallataan, täällä ei asu ketään.